Go! Noniin. Eikö käykö se? Käy. Käy. Mä oon Mikko. Moro, Mikko. Ollaan keittiö. Ja tänään me tehdään grillattua seitania, joka on tällainen niinku vegaaninen lihankorvike, äärimmäisen helppo tehdä ja puhtaista raaka-aineista. Ja sitten tehdään tomaatti, kevät, sipuli, salaatti, mikä on myöskin kauden kotimaisesta vihanneksista. Ja mitä sä teet, Mikko? Mitäs Mikko tekee? Mä touhuun tommosen perunasalaatin, sesongin villiyrteistä ja uusista perunoista ja viimeistellä se raikkaalla hyvällä vinegretillä. Tämmönen setti käytiin eilen Mikon kanssa poimimassa systeemeitä tosta lähimetsästä. Poimi sinäkin. Okei, nyt kuulostaa Mikko aika hyvältä. Eikö kuulostakin, Mikko? Mutta ruvetaan nyt pidemmittä puhetta tekemään. Elikkä lähdetään tästä seitanin tekemisestä. Hei seitan. Elikkä siis tää on periaatteessa vegaanisen ruokavalion kulmakiviä. Elikkä gluteenijauhoista. Gluteeni on siis vehnäproteiinia. Eli vehnäjauhoista pestään tärkkelys pois. Tää on ihan tällainen niin kuin yksinkertainen taikinamainen. Tai tehdään taikina, joka keitetään maustinliemessä ja marinoidaan, joka sitten grillataan. Että äärimmäisen hyvä ja maukas proteiinin lähde. Eli nyt sellainen, mitä moni kun ajattelee seitania, niin se on aina sellainen sitkeä, pyyhekumimainen massa. Herkku nimenomaan, jota on jokseenkin vastenmielinen syödä. Mutta mä näytän tässä nyt pari ihan simppeliä vinkkiä, kuinka tehdään hyvää ja mureata seitania. Eli lähdetään ihan yksinkertaisesti siitä, että ei tehdä pelkästään gluteenijauhoista, vaan laitetaan puolet kihernejauhoja, eli gramjauhoja, jolloin me saadaan siihen myöskin lisää sitä proteiinia ja ennen kaikkea siitä taikinasta tulee mureata. Ja mä laitan nyt näin suurin piirtein 50-50, eli 3 desiä ja 3 desiä kumpaakin. Mä mittailen näitä ja mitäs sä teet, Mikko? Mä pilkon perunoita, koska perunasalaatti... Pitää sen pottui olla. Tyhmiä kysyä. Okei, sori Mikko. Ei mitään, jatka vaan. Sulla on hyvä tatsi tohon homma. Mitä muuta toi kasvisruoka. Kauan sä oot tuputtanut pelkkiä kasviksi? Mä oon ollut itse kohta 2 vuotta ihan täysin vegaanisella linjalla. Ja siihen on ihan niinku päällimmäisenä syynä se, että aikuinen terve ihminen, eikä välttämättä lapsikaan, ei tarvi lihaa. Ja ottaen huomioon, että kuinka paljon lihateollisuus, kuinka paljon eläimien oikeuksia poljetaan ihan vaan sen takia, että ihmisillä tulisi maha täyteen. Tuhlataan äärettömän paljon resursseja ja kaikkea muuta. Ihan vaan niin kuin ihmisten edun vuoksi. Sen sijaan, että jos se voi tehdä halvemmin, terveellisemmin ja kaikkea muuta. Paljon tommonen gluteeniväki maksaa? No vähän riippuu toimittajasta, mutta se on noin 5 € per pussi on sellainen mediaani. Ja nyt jos ajatellaan, että tässä on 10 setti, moni alkaa kauhistelemaan, että Femman jauhopussi. Mutta sitten kun ajatellaan, että tossa on yli 4 kiloa periaatteessa lihaa, tai tässä tapauksessa niin kuin proteiinipitoista ruokaa, niin ei se sen jälkeen enää ole edes kallista. Noniin. Elikkä siinä ei mene bankruttiin, kun rupee seitani mussuttaa. Ei tosiaankaan. Ja nyt tähän, ettei tää jää ihan niin tylsän makuiseksi, niin mä laitan tähän myöskin lehtipersiljaa. Ja tossa jo, jos tarkkasilmäiset niin kuin näki, niin laitoin myöskin mausteita sinne jo valmiiksi. Ja ne mausteet oli tällä kertaa sipulijauhetta, mikä on hyvä sellainen vähän joka paikan juttu, joka tuo sellaista täyteläisyyttä siihen. Ja nyt kun tehdään grilliruokaa, niin tämän päivän mun tekemisistöissä niin savupaprika tulee näyttelemään tosi suurta osaa. Ja sitten ihan kaikessa yksinkertaisuudessaan kuiva-aineet kulhoon ja sekoitetaan ne
Ja nyt kun mä tässä sotken tätä taikinaa, niin kertoilisit sä Mikko vähän noista villiyrteistä, että minkä takia sun mielestä villiyrtit on hyvä juttu ja mitä on sellaisia, mitä löytyy joka kulman takaa ja mitä kannattaa ehdottomasti jokaisen keräillä? No siis, villiyrtit nyt on omasta mielestä kova juttu siinä mielessä, niitä on mun esi-isät aikoinaan puputtanut ja kerännyt, niin ne on ihan käypää kamaa. Meillä on pöpeliköt pullolla tuolla noin kaikkea hyvää herkkua, syötävää. Ja siis on mukavasti ulkoilua, kun käy poimimassa niitä. Ja vielä samalla ihmisen vähän lähemmäs luontoa, että se syventää sitä ihmisen ja luonnon välistä suhdetta sitten. Sä syöt luonnosta, niin sit sä elät luonnosta, sä osaat arvostaa sitä luontoa. Ja tosiaan eilen me käytiin Nikon kanssa tuolla lähimaastossa poimimassa ruohosipuli ja Saksan kirveli, jättipalsumiputkea, ahosuolaheinää, vuohenputkea ja isomaksaruohoa. Ja nämä ovat kaikki semmosia perus villiyrttejä, mitä löytyy melkeinpä vois sanoa omalta takapihalta. Et niitä on helppo lähteä metsästelemään tuolta noin pitkin poikin lähiöitä ja sen semmoista, että tää jättipalsumiputki meille tuo teille vähän ongelmaa löytää. Löydettiin sitten lopulta yhdeltä läheiseltä joutomaalta, mikä on kaupungin tämmönen paskankippausmesta, että sinne viedään kaikkea ylimääräistä maata sun muuta, niin sieltä käytiin keräilemässä sitten noita. Muut löytyi ihan tosta lähimetsistä, sen kun seikkaili vaan. Ja jakso poimia. Sitten noihin on hyvä tutustua ennen kuin niitä lähtee keräämään. Meillä on tossa pari kirjaa, Viettelevät villiyrtit, Jouni Toivoselta ja Sami Talmerin villiyrttikeittokirja. Niistä löytyy hyvää infoa, mitä voi syödä, miten voi syödä ja miksi kannattaa syödä. Tekee keräilystä huomattavasti helpompaa, kun ei välttämättä vedä sitä myrkyllisintä kasvia sieltä napaansa ensimmäiseksi. Niin kuin eilen meidän Mikon kanssa käydä tuossa saksakirvelikaan, että se muistuttaa huomattavasti hukan putkea, niin sitten katsottiin, että ei itse, tuossa on saksakirveli ja nappasin ensimmäisen lehden suuhun ja rupesin pureskelemaan, niin perkele se oli hukaputki, oli aika äitellä maku niin sanotusti, niin pakko oli ottaa sitten puoli litraa vettä huudella naamaa, ettei vahingossakaan rupea kuolemaan ja haastomaan kesken kaiken. Olisi ollut vähän synkkää. Mitä sä Mikko touhut? Mä otan sulle Mikko näitä sitruunoita siihen sun villiyrtti sitruunavinegrettiin. Oi ihanaa. Ja totta kai, jos mitä ei löydy kotimaisena, niin italialainen luomusitruuna, koska myös mitä lähempää ruoan saa hankittua, sitä parempi. Ei tuu noita kuljetus. Ei, siinä on vähän henkilökohtaisesti ymmärrä sitä, että minkä takia ihmiset maksaa siitä, että ne saa esimerkiksi hedelmiä, jotka on tuotu toiselta puolelta maapalloa raakana ja myrkyillä kyllästettynä, kun Suomen luonto antaa jo itsessään kaikkea hyvää, niin kuin marjat, omenat, kaikki muut, että niitä hyödynnetään surullisen vähän. Sitten tietysti toki joskus on pakko ostaa sitruuna, kun ei kasva Suomessa. Ole hyvä Mikko. Kiitos Mikko. Eilen löydettiin kuinka paljon mustikoita ja metsämansikoita tuolla. No, me meni varmaan suuri osa ajat itse asiassa niiden syömiseen ja keskenään paskan johamiseen kuin itse villiyrttien metsästämiseen ja niinku niiden kanssa askatteluun. Nimenomaan, eli koko tää kattaus tässä, kaikki vihreät, ei maksanut mitään ja siihen päälle kauniis kesäillas liikuntaa ynnä muuta ja takuulla puhdasta. No siinä ei ainakaan mitään muuta myrkkyä kuin koirapuusta ja pakukaasua, mutta nekin saa näppärästi tuossa kraanalla huudeltua. Ei, mutta sehän on käsittääkseni tuossa villiyrttien keräilyssä myöskin, että siinä pitää käyttää vähän järkeä, että mistä mennään, että me oltiin tuolla metsäaukioiden laidalla ja ihan keskeltä metsää. Joo, siis se on, että 50 metriä niinku tommosesta jostain mökkitiestä, hiekkatiestä, 50 metriä semmoisesta kannattaa poimia. Ja sitten joku isompi asfalttitie, niin
siitä 100 metriä, et ei oikeesti ole niinku sitä pakokaasua tai jotain muuta skeidaa siinä, et sitten oikeesti tulee varmasti puhdasta ja semmoista, että siellä ei ole mitään moottoriöljyä tai hydrauliikkanesteitä siellä kasvin seassa ja et se ei ole kyllästetty semmosella. Ja sit kannattaa katsoa, että siinä ei nyt ole mitään koinsyömää tai mitään muutakaan niinku linnunkakkaa tai ynnä muuta kivaa, koska kuitenkin nyt pyritään välttämään eläinperäistä ruokaa, niin kakka kuitenkin on eläinperäistä, niin sitä ei sitten syödä kuitenkaan. Kyllä. Okei. Kiitos Mikko. Ole hyvä Mikko. Mä vielä kerran, mä laitan nyt isommaksi ruohat tänne jengiin. Okei. Mä voisin tässä välissä, kun sä latailet niitä sun rikkarauhoja sinne, niin katsotaan vähän tätä seitanin keitinlientä ja ynnä muuta sellaista. Ihan rohkeasti vaan. Sitten aletaan tekemään tätä seitania, eli tämän kokoiseen mönttiin, eli tässä on nyt 3 desiä kumpaakin ja sopiva määrä nestettä, eli noin 4 desiä. Sen aina huomaa vähän ihan tilanteen mukaan, nyt me tehdään vähän tällaista jämäkämpää seitania. Ja ehkä pidemmittä puhetta, täällä on nyt kattilassa tää perus mausteseos, eli sipulijauhe, savupaprika, suola ja sitten ihan perus kasvisliemikuutio antamaan makua. Ja ihan tälleen yksinkertaisesti, vähän niin kuin tehtäisiin lihapullataikinaa tai ihan mitä tahansa taikinaa, niin kostutetaan kädet kylmässä vedessä ja otetaan täältä ihan ronskisti sellainen sopivan kokoinen palanen, jota vähän pyöritellään, mutta ei kuitenkaan vaivata tätä taikinaa liikaa. Koska nyt, kuten kaikki tietää, niin hyvä leipätaikina tarvii aina sen sitkon. Mutta nythän me ei olla tekemässä leipätaikinaa, vaan mureata syötävää, joka on täyttävää, miellyttävä, suuntuntuva ja ennen kaikkea hyvän makuinen. Ja tähän voisi perheen pienimmätkin varmaan osallistua. Kyllä, Saadaan koko perheen pikkunäppärä askarteluhetki. Kyllä, eli nyt vaan taputellaan noin, sillä aikaa kun odotellaan, että on meidän liemi kiehuu, eli nämä tiputetaan kiehuvaan liemeen aina. Ja tästä näin vaan otetaan nämä sopivan kokoiset annaspalat. Tehdään tästä tulee nyt, näyttää syntyvän 5 palloa. Ja sitten taas käsien kostutus ja taputellaan. Ja tää on just taas kun moni miettii, että nyt kasvisruokaa, hirveä vaiva, enpä saakkaan yök nimenomaan, osta mieluummin valmiiksi kaupasta pihvini ja sit se on siinä. Mutta tämähän on nyt tää tehdään vähän tälleen niin kuin pitkän kaavan mukaan ja näytellä, mutta tää perusseitan, niin tämähän syntyy alusta tonne kattilaan asti. Noin 15 minuutista se muutaman kerran tekee. Ja sitten niitä keitetään noin puoli tuntia. Ja tää kannattaa aina tehdä etukäteen maustumaan, niin me tässä vielä kohta mä näytän minkälainen marinaadi me näille tehdään. Tai yleisesti ottaen niin äärimmäisen helppo tehdä. Vai mitä Mikko? Kyllä Mikko. Mitäs sä teet Mikko? Mä nyt lähdin kuorittamaan jättipalsimiputkeen. Tää on tämmönen vähän varsisellerin kaltainen villiyrtti. Tosiaan jos joku tiedä mikä on jättipalsimiputki, niin tosi kiva, korkea. Sä jännittävät vaaleanpunaiset kukat siinä. Ja sitten saa pieni siemenkoti, kun niitä ottaa sormen väliin, hennä sinne poksahtelee ja tulee sellainen kiva saippuahaju. Mutta tää varsi, tää ei itsessään haise saippualta tai maistussaippualta. Että tää on semmonen aavistuksen varsisellerimäinen, pippurinen. Ja ne on oikein miellyttävä rapsakka suutuntuma. Saa toi isommaksen ruohon kanssa vähän niinku rokautta tonne pottusalaatiojoukkoon, niin se ei oo ihan sellaista puuroa mitä sitten tulee syötyä. Tietää toki kun tää on tommonen hapokas vinegretti, niin tää vähän mureutuu siinä sitten kanssa. Tämmöis nyt täytyy kuormaveitsellä vedä tästä nää pinnat pois, koska näissä nyt on tosiaan tätä kaikkea epämääräistä skeidaa saattaa olla, niin kuormaveitsellä tosiaan pois. Ja toi muutenkin kun kuori, niin se on paremman makuinen. Sitä pilkonne ja heitä tonne jengiin tonne potkusoudeen. Tätä nyt tuli eilen poimittua aika reiskasti, mut ei se mitään. Voi katsoa, että miten sitä riittää. Toivon lähtee leikkuloita liikenteeseen. Mä ryvästän huomioon sen verran sulta nyt Mikko pois. Ihan rohkeasti vaan. Laitetaan tonne vähän soijaa ja omenaviinietikkaa tänne sekaan. Ihan jo
siitä sellaisia perusjuttuja, että soija antaa suolaa ja se lisää sellaista mukavaa täyteläistä makua siihen. Ja sitten tietenkin niin kuin ihan peruskokkikemiaan kuuluu, niin happo omalta osaltaan vähän mureuttaa sitä myöskin. Eli ihan sellainen laraus kumpaakin ihan oman maan mukaan, riippuen siitä, että kuinka hapanta tai suolasta siitä haluaa. Mä kerron nyt tämmösen ihan supersalaisen ammattimiehen niksi, että laita leikkuulaudalle toi märkärätti tai talouspaperi tai jotain muuta, niin se pysyy paikalla, se ei lähde sitten liikenteeseen, kun pitää tosissaan ruveta naputtaa, niin se yrittää ainakin pysyä paikallaan siinä. Aika näppärää. Eikö se ookin, Mikko? Mikä on, Mikko, sun oma suosikki villiyrtti? Mä oon sen verran vähän aikaa näitä harrastanut ja ei ole tullut kaikkea maistettua. Mut niinku ihan noista yrteistä mä tykkään kyllä suolaheinä se helppouden vuoksi. Ja se maku on siinä jotain ihan uskomattoman kiva, kun se on sellainen hapan ja suolainen ja tekstuuri on sitten siinä kans semmonen mukava rapsakka. Et sitä on kiva syödä. Ja ketunleipä on sitten toinen hyvä herkku, mitä tykkää syödä niinku kun käppäilee tuolla metsässä, niin marjojen lisäksi sitten syö ketunleipää suoraan sieltä pöperikosta, koska se maku on kans jotain uskomattoman hyvää. Ja siis tosiaan, niin kuin aikaisemmin sanon nytkin, nämä kaikki löytyy ihan vaikka siitä sun koirankusetuslenkiltä tai mistä tahansa muualta. Mitä meillä tälläkin hetkellä tässä pöydässä on. Et helppo käydä just tosiaan iltalenkiltä poimimassa vähän tommosia rehuja ja olla oikein romantikoja laittaa tyttöystävälle joku semmonen tosi kiva illallinen ja keulisi vähän, että ne on kuule itse rakkaudella kerätty tuolta metsästä. Jos ei tuu arvostusta, niin vaihdan naista. Meiltä liemi kiehuu ja sitten ihan vaan nätisti sormia polttamatta lasketaan nämä biffit tonne noin. Varo, Mikko, tää voi räiskiä. Ei se mitään, mulla on naama suojattu. Joo. Elikkä laitetaan ne tonne kiehumaan noin puoleksi tunniksi. Se on sellainen aika sopiva, se riittää tällaisissa ohuemmissa pihveissä. Voi riittää lyhyempikin aika, eli katsotaan tossa 20 minuutin päästä uudestaan, mutta se on se 20 minuuttia on ihan vähimmäisaika, että sanoisin, että menee lähemmäs puolta tuntia. Jätetään ne sinne kiehuilemaan. Mutta se on hauska nyt kun katsoo Mikon seitan pihvejä, mitä Mikko on duunannut tällä kertaa. Itse on pari kertaa tehnyt seitani niin ihan omassa kaikessa ylhäisessä yksinäisyydessäni, niin siinä on semmonen jännä juttu, että tää on tämmönen tosi vaalea ja tämmönen ihonvärinen tää Mikon seitani, kun mun seitani on taas semmoista, no melkein voi sanoa, että on balsamikon väristä, tosi tummaa ja semmoista ruskeeta. Mut mä nyt oon käyttänyt nesteenä soijaa ja niinku siihen itse taikinaan ja käyttänyt vähän tummempia mausteita siihen, että siitä tulee sitä väriä. Okei, mä kun on, Mikko, tietää noista villiyrteistä mitään, niin voinko mä nyt jeesata sua ja pilkkoa jotain ja kerrotko samalla, että mitä mä pilkon? Pilko jättipalsamin putkeen, vedä ihan fiiliksen mukaan jotain tähtää tommosen. Joo, okei. Jos ei tuu, niin mä en siitä suutu, eikä varmaan kukaan muukaan. Soppelipätkä. Niin tosiaan niinku näitä kun toimii, niin kannattaa siinä mielessä olla tosiaan tarkkana, että ei tuu puputettu mitään myrkyllistä. Mä näin sen kanssa kerran vetää yksinään kun kävin toimimassa, niin kun lähdin ihan ekaa kertaa toimimaan, niin mulla oli myrkytyskeskuksen numero, mulla oli koko ajan puhelimet niin pikavalinnassa ensimmäisenä. Et jos sattuu käymään semmonen juttu, että nyt kramppaa vatsasta jotain muuta niinku, tai rupee vaahtovalus sun mielestä tai muuten vaan tuntuu sekavalta fiilis, niin samaten myrkytyskeskuksen, niin ne kertoo tarvittavat toimenpiteet sitten. Okei, tosi hyvää toimintaa. Kiitti hei Mikko. Oliko toi nyt ironia jotain sarkasmia tai jotain semmoista? Mitä se on? Onko se joku jälkipuoli? Niin, ruoanlaitto on vakava asia. Serious business. Ja varsinkin tää meidän ruoanlaitto, koska tää on nimenomaan kapinaa. Tätä kusista ruokateollisuutta vastaan. Meidän siis tosiaan kun miettii niinku tomaatitkin tulee Espanjasta.
lentokoneella suojakaasuun pakattuna ne kasvatetaan jossain lasivillan keskellä, koska lasivilla on jotain halvempaa matkua käyttää ja itse muuta. Ja meillä on oikeesti omatkin vihannekset, mitä me voidaan käyttää ja poimia tuolta luonnon keskeltä. Miksi syödä sitä skeidaa? Ja näitä tosiaan niin näitä voi säilyttää pakastimessa, jääkaapissa. Miten vaan pakkasessa, nämä nyt säilyy tietenkin pidempään. Et suosittelen kyllä, että talveen varten käydä keräilemässä näitä erilaisia villiyrttejä. Ja sitten tosiaan niin säilymisessä vielä näitä voi kuivata ja uuttaa öljyihin. Sitten suolaheinää voi murskata huhmareen suolan kanssa ja sitten tulee hyvä yrttisuola. Mukava vihreä semmonen väri siihen suolaan. Ihan miten vaan niinku. Tyyli on aivan vapaa. Sitten voi talvellakin nauttia niistä, mitä on kesällä jaksanut poimia niitä hyviä makuja tuolta luonnosta. Ja. Sitten ei tarvitse tosiaan ostaa niitä mauttomia espanjalaisia tomaatteja tyyliin enää ikinä. Kun vaan jaksaa innostua ja lähteä poimimaan. Laitan tonne jengin saksankirveliin. Elikkä nyt meitä saksankirveli tätä ei nyt sit ilmeisesti pilkata sen kummemmin. Eli onks tää vähän niinku salaatin korvikkeena meillä tässä ajamassa? No meillä on vuohenputki ja saksankirveli niinku, et molemmat on tosi maukkaita ja hyviä noita tommosia salaattisysteemeitä, mut ne on niinku huomattavasti ravinnerikkaampia eväitä. Et esimerkiksi vuohenputki sisältää ihan poskettoman määrän C-vitamiinia, kun vertaa perus jäävuorisalaattiin, jääsalaattiin, mitä me käytetään, kun me tehdään joku normisalaatti kotona, niin eihän siellä ole mitään ravinteita. Se on vaan niinku tyhjää höttöä, mitä sä syötät. Se täyttää, mutta ei siinä ole mitään niinku vitamiineja, mitään makroravinteita, mitään muutakaan. Se vaan on. Ja rouskuusu suussa, ei mitään muuta. Sitten tosiaan kun luonnot toimii, niin näin vielä yleensä on jotain semmosia todellisia terveyspommeja, näissä on kaikkea semmoista Niin eli ravintoarvoa. väittätkö sä nyt Mikko, että sen lisäksi, että ne on ilmaisia, niin tää on vielä terveellisempää kuin se salaatti, mitä meille koko ajan tolkutetaan, että pitäisi syödä? No itse asiassa kyllä joo. Niin mä en nyt näistä muista oikein osaa sanoa, että minkälaisia terveysvaikutuksia näillä muilla on. Vuohenputkesta mä saan sen sanoa, että se on C-vitamiinirikasta. Tossa tosiaan jos kirjan jaksaisi ruveta selaamaan, niin siellä lukee jokaisen kohdalla, että mitä terveysvaikutuksia sillä on. Mut sitten suolaheinä, niin sitä jos se on liikaa, niin siitä saattaa tulla sappikivet, koska siinä on niin paljon oksalihappoa sitten. Mut sitä saa sitten ilmeisesti puputtaa aika reilusti, että rupeaa tulee komplikaatioita. Siinä kohtaa kun sä sotket Mikko sitä ja noin seitä nyt kiehuu, niin me voitaisiin tehdä tekeytymään tää meidän nopea tomaattilisäke. Elikkä otetaan täältä pari purkkia ja tää on taas kaikessa yksinkertaisuudessaan äärimmäisen hyvä. Nyt kaikki tomaatteja kun nyt ei saa luonnosta, mutta kun on kesä, niin tomaatithan on kauden sesonkia, niin äärimmäisen halpoja kotimaisia tomaatteja. Läheltä nimenomaan. Ja sama koskee kevätsipulia. Ja lähdetään nyt siitä, että tehdään tää kastike tänne purkin pohjalle. Eli otetaan hyvälaatuista luomu-oliiviöljyä. Laitetaan sellainen reilu loraus. Mikko, miksi luomu? Ihan pelkästään jo siitä syystä, että mä ainakin henkilökohtaisesti huomattavan paljon mieluummin syön puhtaasti tuotettua ruokaa, kun että mä tunkisin suuhun jotain tehotuotettua. Miten voi siihen luomuleimaan aina luottaa, kun siitä on nyt ollut hirveästi spekulaatio, että se on kusetusta aina välillä. Mitkä on niinku omien havaintojen mukaan niinku semmoista... Kato kun hyppäs. No, mä kun nyt en oikeastaan mistään muistakaan tuotteista ihan tarkalleen pysty sanomaan, että missä ne on tehty, niin mä oon sen pohjannut ihan omiin makuaisteihin sen, että ne on, että onko joku luomua tai ei. Yleisesti ottaen niin luomussa huomaa siitä mausta.
Eli se on huomattavan paljon maukkaampaa, ihan jo pelkästään vaikka kauppan omenat. Eli Euroopassa tuotetut luomuomenat on huomattavan paljon maukkaampia kuin sit vastaavat huomattavasti paljon halvemmat etelä-eurooppalaiset serttinsa. Sen maun maistaa yksinkertaisesti. Että se rauhassa ei niin tehotuotettu, niin totta kai se ruoka maistuu silloin paremmalta. Siis se on jo niinku pelkästään yksi syy, että minkä takia sitä luomua kannattaa suosia. Et jos ei kiinnosta se eettinen puoli tai mikään muu, mutta yksinkertaisesti luomu maistuu paremmalla. Ja Otatko action-komponentin? Vähän kuvailla mitä sä toukut. elikkä nyt sitten lisätään tänne oliviöljyn sekaan vähän balsamiviinetikkaa. Taas sellainen sopiva loraus. Elikkä nyt jos mun pitäisi sanoa, niin noin 1,5 ruokalusikallista kumpaakin. Noin. Kuva vähän totakin, miltä tää näyttää. Ja sitten otetaan ihan perus suola. Ja täällä myllys meillä on nyt vaaleanpunaista vuorisuolaa. Tosi tyttöväri. Kyllä. No mut kasvissyöntihän on äärimmäinen vähän sellainen hippiä ja tyttöjen juttu. Ai niin joo, totta. Kettutyttökortti pelattu. Kyllä. Legenda varmaan. Nyt tänne taas sellainen noin teelusikallinen suolaa kumpaa yhteensä, eli noin puoli teelusikallista kumpaakin. Taas ihan maun mukaan, että kuinka suolasta tai suolatonta ruokaa haluaa. Se on ihan makuasia. Voisiko tuohon käyttää soijaa niin suolaksi? Tai kalakastiketta tai... No okei, sä et käytä kalakastiketta vegaanisista syistä. Periaatteessa joo, mutta mä ite tässä suosin nyt tässä nimenomaisessa ruuassa sitä, tai lisäkkeessä, että pidetään ne maut mahdollisimman yksinkertaisena, eli suolaa, pippuria, balsamikoa, ei mitään muuta. Ja musta pippuria rouhitaan suurin piirtein saman verran, taas ihan oman maun mukaan. Mä tykkään itse vähän pippurisemmasta, niin mä laitan tätä nyt vähän reilummin. Ihan niin sanotusti näppituntumalla tää maustaminen. Sitruunut on kiva puristella käsin, koska niin aina jää tämmösiä sattumia tonne vinegretin sekaan, että siellä saattaa olla vähän kiviä ja sen semmoista, mutta se ei meininkiä haittaa. Tästä tulee ainakin niinku tekemisen meininki, kun käsi puristaa ja sit on kädet kanssa hyvässä hapessa, kun Pienet viiltohaavat on kätevä paikallista sitruunan kanssa. Kaikille kotikokeille vaan tiedot. sit voi paikkailla niitä ihan itsekseen ja kiroilla kun sattuu, niin törkeä paljon. Ja nyt laitetaan nämä sipulit tonne purkkiin. Ja sitten sama operaatio toiseen purkkiin. Eikä nyt lähdetään ihan yksinkertaisesti salaatista siitä, että mä vetelen näitä kirsikkatomaatteja puoliksi tonne ja heittelen niitä tonne kulhoon. Ihan täytetään ne kulhot silleen, että sinne jää pien ravistusvara. Tässä vaiheessa me varmaan sitten voidaan pitää pieni tauko ja kerrota toi seitontaikinan resepti. Eikö se ole ihan hyvä? On. No niin. We're back! Make it a threat from when you're night. Thought I would prosper and swear every night. And this flame will keep on burning strong. And I will still get to sing this song. Pop out the itis, take every shot. Get down and blood what never was done. Hei! Tervetuloa takaisin! Meillä pitäisi jo Seitonen olla täällä kiehunut. Vai mitä Mikko? Näin on Mikko. Eikä nyt täältä taas patakintaat käteen, ettei polteta sormia. Lasketaan täältä neste pois. Ja nyt tehdään semmonen pieni temppu, että otetaan pieni tilkka keitinlientä talteen marinaadiin varten. Koska tähän on nyt, niin kuin lienee aina, niin tähän on ne kaikki hyvät mausteet ynnä muut maut tiivistynyt. Ja sitten täältä vaan ihan ranskilla kädellä kaadetaan lävikköön tää koko setti. Ja lykätään sitten kansi päälle, että ne saa siellä vähän valuu ja tekeytyy. Niin kuin lihan aina annetaan muutenkin tekeytyy. Ihan perus ruoanlaitojuttu. Eli jätetään sinne tekeytymään. Eli nyt kun meillä on nämä tomaatit pilkottu tänne, ottaen taas huomioon se, että ne pitää vähän saada liikkua siellä, niin laitetaan purkit kiinni. Ja ihan tällainen napakka ravistus ja pyöritys, että saadaan tavara sekaisin sinne purkkiin.
Ja mä haluan kans näyttää kivalla. Tää on kiva. Ruoanlaitto voi olla myös kiva. Samba rumba bum. Cha cha cha. Ja sitten katsotaan, että siellä on suurin piirtein tavara sekaisin. Niin annetaan salaatin tekeytyä. Eli nyt voidaan heittää nää jääkaappiin siksi aikaa. Eli sellainen puolesta tunnista tuntia. Älä vie pienemmäksi aina tuo ilo. Mikko, tarkoitus on tehdä salaattia, ei muussia. Vaikka leikkiikä on koko ikä. No niin, ja nyt meillä on tää seitanpyhit tekeytyneenä ja valuneena, niin duunataan niille ihan tällainen perusmarinaadi. Eli lähdetään nyt, meillä on täältä vähän talteutettua kentyyliäntä, laittaa se kulhoon. Ja taas sekalainen seurakunta kuivamausteita, mukaan lukien savupaprikaa, sipulia ja chiliä. Sä Mikko tunnet tätä savupaprikaa kyllä ihan joka paikkaan. Kyllä, nyt on kuitenkin tarkoitus tehdä vähän tällaista tukevampaa grilliruokaa, niin se savupaprika on sellainen hyvä, antaa sellaisen hyvän savuisen maun tähän ruokaan. Ja yleensäkin sellainen vähän savunen ja täyteläinen mun mielestä toimii aika hyvänä vastapainona tolle sun freesille villiyrtti-perunasalaatille. Se nähdään sitten se freessiys, kun ruvetaan syömään. Niin. Toivotaan, että on freessi. Kyllä, ja sitten laitetaan taas reilun loraus oliiviöljyä. Ihan sellainen mututuntumalla noin puolisen desilitraa. Voi laittaa vähän reilumminkin, niin saadaan sitä rasvaa siihen, koska kuten me tiedetään, niin vegaaniruokavaliossa ei sitä rasvaa oikeastaan juurikaan mistään saa, niin se kannattaa aina lisätä esimerkiksi just oliiviöljyn muodossa, ja silloin se on terveellistä ja hyvän makusta. Ja sitten laitetaan tänne tällaisen vähän eksoottisempana vetona, niin silputtuu tilliä noin desilitran verran. Ja sitten laitetaan ihan tomaattipyrettä. Tää työasento on kyllä ihan uskomatonta tässä. Kyllä, kuten ammattikokeilla, niin se työtaso kuuluu olla oikealla korkeudella, ja mehän ei niitä olla. Missään nimessä. Elikkä noin 2-3 ruokalusikallista tomaattipyrettä, luomua tietenkin, ja sitten omenaviinietikkaa tuomaan vähän sitä happamuutta ja makeutta tähän meidän marinaadiin. Sellainen sopivan kokoinen loraus, eli noin 2 ruokalusikallista. Ja sitten taas, koska marinaadissa saa olla reilusti suolaa, niin hyvän kokoinen loraus soijaa. Ja totta kai taas luomua. Tuli tästä mieleen, kun sanoin, että mehän ei tietenkään olla ammattilaisia, niin kapinoidaanko se tässä samalla, kun me ollaan kapinakeittäjä kuitenkin, niin kapinoidaanko me myös ammattimaisuutta vastaan? Ei suoranaisesti, mutta mä haluaisin ainakin itse tällä tuoda julki sen, että terveellinen ja eettinen ruoanlaitto on helppoa, vaivatonta ja edullista. Että ruokaa saa halvalla ja hyvää muutenkin kuin että sä ostat sen einesjauhelihapihvipaketin ja heidät mikroon. Ja totta kai ruoanlaittohan on äärimmäisen hauskaa, niin kuin tässä on ehkä tullut ohimennen huomattua. Ainakin mua on naurattanut. Joo, ruoanlaiton ei tarvi olla vakavaa, vaikkakin sitten taas tää suurten elintarvikeyhtiöiden ynnä muiden perseily, se on vakavaa, mutta siihen palataan vielä myöhemmin. No niin, eli nyt kun mulla on tää marinaadi täällä kulhossa ja seitanliekkeet tekeytyneen, sit kun niin kuin nähdään, niin tää on aika tällaista jämäkkää, mut ei sitkeetä. Et se tällainen muree, mut siinä on silti vähän puruvastusta. Eli nyt laitetaan ne tänne marinaadiin ja pyöritellään sinne niin. Ja nythän nää saa tekeytyä täällä ihan vähintään noin puoli päivää. Ja koska meillä on tuolla jo grilli kuumana ja eikä ole puolta päivää aikaa odottaa ja nyt niin kuin kunnan kokkiohjelmissa, niin mehän ollaan tehty tonne jo valmiiksi samanlainen setti, mitä me lähdetään kohta puolin grillailemaan. Eli nyt pyöritellään nää tänne ja pidetään huolta, että ne on kaikki kunnolla uisii marinaadissa kauttaaltaan, niin saadaan se makukin imeytymään hyvin. Mä unohdin sen verran sanoa, että me ollaan huijattu ja keitetty peruna teille valmiiksi, että niitä ei tarvinnut ruveta keittelemään. Joo, eli nyt meillä on
seitani siellä, sitten vaan. Meillä on pottusalatti valmis. Hyvä Mikko. Ei mitään muuta kuin kylmää vaan ja antaa venata siellä muut systeemit on valmis. Tommoinen jännitään sitten. Ja vedetään tänne näin vaan folio päälle. Ja kuvitellaan, että ollaan edelleen tilassa. Ja laitetaan nää tekemään. No niin, eli nythän meillä on tänne jo vähän niinku taikaiskusta ilmaantunut jo valmiit seitanit. Ja nythän tässä marinaadissa on myöskin vähän ajatuksena se, että kun sitä tehdään vähän reilummin, niin se ylijäämä voidaan käyttää sitten ihan lopussa näiden pihvien hauduttamiseen. Tai laitetaan siihen päälle ikään kuin niinku grillikastikkeena. Ja nyt koska tää ei ole lihaa, niin tässä ei ole mitään lihasnesteitä tai mitään muutakaan, mikä sieltä karkaa. Eli nyt tässä vaiheessa me laitetaan ne tohon noin tekeytymään tai grillaantumaan ja käännetään kerran ympäri ja siinä kohtaa kun siellä me ollaan saatu hyvä pinta siihen, niin sitten me laitetaan se loppumarinaadi siihen päälle, eli silloin se öljy ja rasva ja kaikki maku imeytyy sinne ja sen jälkeen se on valmis. Tää on periaatteessa kypsää tavaraa, niin tää ei tarvi muuta kuin sen, että saadaan siihen hyvä pinta. Ja kuten tää on nyt muutenkin poikkeuksellinen hetki miehisen grillauksen historiassa, koska nyt meillä on täällä kerrankin just oikea hiillas. Eli ei käy niin, että kun ruoka on kypsää, niin hiillaskin on kypsää. Nyt meillä on kerrankin oikeanlainen hiillas, niin nämä toivottavasti onnistuu. Ja nyt niin kuin näkyy, niin ne meillä on jäänyt tänne kulhon pohjalle tätä marinaadia aika reilusti. Eli tämän saa aika hyvin jaettua sitten käännön jälkeen noiden seitanpihvien päälle. Okei, nyt nämä pihvit saa olla tuolla tosiaan vähän aikaa ennen kuin flipataan ne ympäri. Ja nyt tällaisena pienenä ammattilaisvinkkinä, koska täältähän ei sitä liharasvaa ei tirise, niin me voidaan vähän luoda sitä savua itse tähän ja saadaan sitä hyvää grillimakuuseen. Jos viittis Mikko avustaa, niin ota tosta ihan pikkasen öljyä ja pirskottele sitä tonne keskelle, niin mä lyön ton kannen päälle. No niin. Saadaan ikään kuin pikkasen savustettua. Eli ihan varovasti, koska meillä ei ole mitään laskua. Laitetaan ihan pikkasen vielä. Noin, hyvä. Ja sitten heitetään kansi päälle. Niin saadaan vähän tälleen feikattua tätä. Koska meillä on tosiaan tää hiillos on aika kuuma, niin tää projekti on aika nopea. Eli niin kuin näkyy, nää saa olla ihan hetken aikaa vielä. Toi kappale. Täällä ollaan jo hyvin lähellä oikeanlaista pintaa. Täällä kyllä, siinä. Nätti, kaunis pinta. Sama homma täällä. Ja heitetään ympäri. Ja taas saadaan hyvää savua tuohon. Ja sitten otetaan täältä öljyä, että koko sossi syvellään siihen päälle kunnolla. Niin tää on nyt se, millä me saadaan sitä mehukkuutta tähän seitaniin, että se ei ole sellainen sitkeä ja ennen kaikkea kuiva, mikä siitä hyvin helposti tulee. Ja nyt vaan annetaan sen sitten imeytyä siihen sen kypsymisen ajan. Meillä on nämä kaikki käännettynä ja öljyt pinnassa, niin annetaan olla näiden enää ihan vaan muutama minuutti tässä. Kiitos Mikko. Ei mitään. Ja sitten ne on valmiit, eli tässä grillaamisessa ei tarvitse kypsentää tätä ollenkaan, vaan tehdään vaan se hyvä grillattu pinta ja pian savusuus siihen ja valmis.